Eli nyt ollaan iltapäivän puolella, eli iltapäivää nyt sitten kaikille. Joo, eli päädyimme tämmöiseen ratkaisuun, että otetaan tämmöinen esimerkki, miten opiskeluterveydenhuollossa voisi hoitaa, ja masennus on tietysti yksi tämmöinen tavallisimpia sairauksia, niin se esimerkiksi, että et mä annan vähän raameja ja sitten Marko kertoo, että miten niitä niin kun nettipohjaisia menetelmiä voi sitten hyödyntää ja kannattaa hyödyntää opiskeluterveydenhuollossa. Ja jos niin kun puhun nyt ehkä niin kun nuorten näkökulmasta, toki opiskelijoita on niin kun selvästi jo aikuisikäisiäkin, mutta että ylipäätään työnjako on semmoinen, että perusterveydenhuollossa tietysti tunnistetaan oireilua, pitäisi oikeastaan niin kuin nykykäsityksen mukaan tunnistaa myös tämmöisessä niin kuin masennusriskissä olevia ja sitten arvioida tehdä niin kuin oire- ja diagnostista arviota ja sitten lievien keskivaikeiden masennustilojen hoito on niin kuin perusterveydenhuollon, eli tässä tapauksessa opiskeluterveydenhuollon tehtävä. Ja sitten tämä niin kuin selvästi vaikeiden, jollain tavalla komplisoituneiden tilanteiden hoito sitten kuuluu erikoissairaanhoidolle. Erikoissairaanhoidon puolella tietysti on sitten kivurampien tilanteiden arviodiagnostiikka ja miettiä sitten niin kuin näitä raskaampia hoitovaihtoehtoja, psykoterapioita, ehkä sitten monimutkaisempia lääkehoitoja. Ja tämä nyt tietysti on se, että erikoissairaanhoidon pitäisi tulevaisuudessa vielä enemmän kuin tällä hetkellä pystyä tukemaan ja konsultoimaan sitä niin kuin perustasoa opiskeluterveydenhuoltoa. No, miksi tämä masennus on tärkeä asia? Me tiedetään hyvin vakuuttavasti tutkimuksen pohjalta, että varhainen masennuksen hoito kannattaa. Eli mitä varhaisemmin päästään kiinni hoitoon, niin sitä paremmin niin kuin se paranee. Mitä nopeammin saadaan hoitotulosta, niin sitä parempi se pidempi ennuste on. Ehkä se uusiutumista, eli masennuksen ongelma on se, että kyllä siitä masennusjaksosta yleensä parannutaan, mutta sitten se rupeaa uusimaan. Eli tulee tämmöinen toistuva masennus, joka on se niin kuin erityisen ongelmallinen tilanne. Ja sitten taas toisaalta niin kun on semmoinen näyttö, että silloin jos päästään hyvin varhaisessa vaiheessa lievää oireilua kiinni, niin siihen ei tarvitse mitään niin kuin erityisen raskaita hoitokeinoja, vaan ihan tämmöiset muutama keskustelutapaaminen, ajankohtaisen kuormituksen vaikuttaminen on riittävä hoito osalle. Ja todella ensimmäisen masennusjakson hoito on tuloksellisempaa kuin uusiutuvan masennuksen hoito. Ja nuorena sairastettu masennus, niin siihen liittyy aika lailla niin kuin kurjia ennustenäkymiä. Eli jos sairastaa nuorena masennuksen, niin nuorena aikuisena ja aikuisena sairastaa sitten niin kuin usein myös. Mutta sen lisäksi myös muutakin kuin masennusta. Ahdistuneisuushäiriöitä, no tämä itsetuhoisuus tietysti laajempana liittyy tähän, päihdeongelmat myös. Mutta monenlaista muuta niin kuin huonompaa selviytymistä sieltä opiskeluista, huonompaa sijoittautumista työelämää, parisuhdemarkkinoillakin pärjätään huonommin. Eli tämä on, niin kuin, tämä on se peruste, miksi niin kuin ihan ehdottomasti kannattaa panostaa siihen varhaiseen vaiheeseen. No, tämä on nyt siis vähän samanlainen kuva kuin siinä aamulla oli. Eli tämmöinen niin kuin ehdotus, miten se voisi opiskeluterveydenhuollossa mennä YTHS:llä hiukan eri tavalla. Eli opiskelijan niin kuin epäily opiskelijan masennuksesta herää, toki voi olla se terveyskysely, terveystarkastus tai tietysti sitten tämä muu terveystapaaminen, tai sitten opiskelija hakeutuu itse vastaanotolle tai muu huoli herää. Ja ensimmäisessä vaiheessa sitten niin kuin terveydenhoitaja tekee alkukartoituksen ja täytettää sitten tämä niin kuin soveltuvaa mielialakyselyä, niitä nyt on useampi eri käypäinen vaihtoehto. No sitten jos on hyvin lieviä oireita tai havaitaan, että on riski sairastua masennukseen, vaikka niin, että nuoren vanhemmilla on masennustaustaa, niin sitten mennään tämmöisiin niin kuin voisiko sanoa ehkäiseviin tyyppisiin interventioihin,
lyhytkestoiseen tukeen, maestro-ryhmiin, Moodgym, nettipohjaiseen ohjelmaan tai vastaaviin. No sitten jos on niinku selvästi näyttää siltä, että se voisi olla masennus kyseessä, niin sitten tarvitaan lääkärin niinku psykiatrinen arvio. Ja jos on tämmöinen lievä tai keskivaikea komplisoitumaton masennus, niin se on opiskeluterveydenhuollossa hoidettava. Ja sitten keskivaikeat, jos on jotain semmoista, niinku, että toimintakyky on selvästi niinku laskenut tai on selvästi itsetuhoisia oireita tai että on niinku monenlaista erilaista häiriötä päällekkäin, niin on sitten niitä tilanteita, joissa sitten joudutaan tai niin kun on hyvä miettiä sitä, että tarvitaanko sitä erikoissairaanhoidon arviota sitten. Mutta siis jos ollaan siinä, niin kuin ehkä monesti ollaankin, että ollaan vasta lievässä oireilussa, niin sitten opiskeluterveydenhuollossa toteutetaan hoito. Ja tärkeää on, että se hoito on määrämittainen. Ja erilaisia vaihtoehtoja sitten toteuttaa on tietysti ihan tiedonantoa. Tässä on muutama muu, katsotaan noita vielä vähän tarkemmin. Ja sitten kun ollaan hoidettu, toki siinä matkan varrellakin, mutta että sitten pitää arvioida uudelleen, että onnistuttiinko. Jos onnistuttiin, niin sitten voidaan niin kuin lyhyt jatkoseuranta ja päättää. Jos ei onnistuttu, niin sitten pitää miettiä, mitä tehdään seuraavaksi. Muokataan, ehkä konsultoidaan. Ja toki nyt sitten tämä, että jos ollaan YTHS:n puolella, niin siellä sitten on toki niin kuin psykologia ja psykiatreja käytettävissä talon sisällä, jolloin niin kuin sitten tämä ehkä olisi hiukan erinäköinen tämä erikoissairaanhoitokonsultaatio puoli niin kuin YTHS:n näkökulmasta. Eli terveystarkastuksessa terveyskyselylomakkeilla tunnistetaan. Siellä on terveyskyselylomakkeissa on tyypillisesti masennusta seulovia kysymyksiä yleensä. Siellä on alakuloinen masentunut mieliala ja mielenkiinnon menettäminen on ne keskeisimmät kysymykset. No sitten on tavallaan kaksi kysymystä masennusta. Masennuksesta on tämä tämmöinen ihan perushaastattelussa kysymys. Eli kuinka usein viimeisen 2 viikon aikana olet tuntenut itsesi alakuloiseksi, masentuneeksi, toivottomaksi tai olet kokenut mielenkiinnon puutetta. Ja jos siellä tulee näitä vastauksia suurimpana osana päivistä tai lähes joka päivä, niin silloin on aika todennäköistä, että masennuksista olisi kysymys. Itsearviointilomakkeita kannattaa käyttää. Niitä on siinäkin mielessä ihan hyvä käyttää, että niillä pystyy sitten seuraamaan sitä hoitovastetta. Ja sitten lääkäri arvioi tietysti sitten diagnoosikriteereiden täyttymisen ja onko mielenterveyden häiriö, masennustila, niin se perustuu haastatteluun ja tämmöiseen kliiniseen psykiatriseen statukseen. Ja masennuksen oireitahan on mielialan lasku, mielenkiinnon, mielihyvän menetys ja väsymys, voimattomuus on ne keskeisimmät oireet ja sitten masennukseen liittyy lisäoireita. Oireita, joita sitten kun on riittävä määrä ja riittävän pitkän aikaa, niin kyseessä on masennus. Ja hoito. Todella voidaan aloittaa usein opiskeluterveydenhuollossa. Ja masennusriskissä olevia siis kannattaa myös miettiä. Ja kun se hoito aloitetaan, niin sille asetetaan tavoite. Se voi olla se oirepisteissä muutos tai se voi olla joku käytöksessä muutos. Että esimerkiksi väsymys väistyy sillä tavalla, että jaksaa käydä normaalisti opiskelemassa. Ja hoidon tulee olla tiivis ja määrämittainen. Ja sitten arvioidaan, miten kävi. Ja näitä menetelmiä on ihan tiedonantoa. Puhutaan, niin kuin sen kun on kartoittanut, että minkälainen elämäntilanne opiskelijalla on, niin jos on joku kuormittava tekijä, johon voi vaikuttaa, niin se on tärkeää. Mutta sitten ihan sitä perustyötä on tämmöinen keskusteluhoito. No sitten on paikoittanut depressiohoitajia vastaavia työntekijöitä, mutta sitten kannattaa miettiä näitä ryhmämuotoisia nuorille maestrokursseja ja depressiokoulua täysi-ikäisille. Ja sitten tullaan tähän niin kuin verkkopohjaisiin, että on olemassa niin kuin tämmöisiä oma-apuohjelmia, niin kuin itse asiassa useampikin, on olemassa tämmöinen Moodgym. Ja sitten on Headsteadin ohjelmistoissa, jotka on siis niin kuin maksullisia. Ja sitten on masennuksen oma hoito mielenterveystalossa, Markus, et saa jatkaa. Ja masennuksen nettiterapia. Ja mielenterveystalossa on sillä tavalla, että ne on iso osa nettiterapioista on jo 18-vuotiaille, mutta sitten jos saadaan
niin tarvittaessa voidaan niin kuin psykiatrin tai nuorisopsykiatrin arvion jälkeen niin kuin 16-vuotiaitakin sinne lähettää. Ja lääkehoito on sitten myös yksi vaihtoehto, toki pääsääntöisesti täysi-ikäisten masennuksen hoidossa. No niin, kiitoksia. Tämä jo oli johdatus. Marko jatkaa mielenterveystalosta, eikö vaan, ja jätän Markon loppuun tilaa korkeintaan 10, vähintään 5 minuuttia kysymyksille. Ole hyvä. Joo, kiitos Mauri. Mistä mä tuun esittämään, tarin nettiä myöskin. Mika, onko tuossa hiirtä tuossa puhujapöntössä muutessa? Joo, mä tarvin nettiä myöskin. Mä voin esiintyä sitä vaikka siitä. Ihan miten vaan. Kiitos. Mä oon tosiaan Marko Muukka, HYKS-psykiatriasta. Ja meillä on semmoinen erityinen tilanne siellä, että meillä on ihan oma IT-psykiatrian yksikkö kautta linja, jossa me ylläpidetään ja kehitetään mielenterveystaloja, nettiterapioita ja psykoterapian hoitomuotoja ja työn ohjausta myöskin. Ja sillä ollaan hyvässä asemassa kaiken kaikkiaan. Mun tausta nuorisopsykiatriasta on ollut siellä 15 vuotta töissä ja nyt sitten puhtaasti muutaman vuoden jo täällä verkkomaailmassa kokonaan. Jaahas, missä se onkaan? Koko esitys. Se hävisi kokonaan, kun mä pienensin sitä. Katsotaan, miten me saadaan tämä hauskasti toimimaan. Noin, okei. Ensinnäkin mielenterveystalosta kaiken kaikkiaan. Mehän ollaan 8 vuotta suurin piirtein mielenterveystaloa määrätietoisesti kehitetty pienestä alueellisesta palvelusta kohti laajempaa kokonaisuutta. Ja viime vuoden loppuun mennessä me tavoitettiin sitten valtakunnallisuus. Ja sen verran tiedoksettiin, jos ette vielä mielenterveystaloa käyttänyt, niin siellä on aikuisten mielenterveystalo, nuorten mielenterveystalo, lasten mielenterveystalo, nettiterapiat ja erityinen ammattilaisten osio. Mutta nyt mä oikeastaan fokusoidun vain ja ainoastaan niihin, jotka liittyy tähän selkeästi mielenterveystalossa masennuksen hoitoon ja sen tyyppisiin juttuihin. No ensinnäkin mä näytän teille noita omahoito-ohjelmia ja muita, mutta tärkeää tähän tietysti kaikessa näissä meidän verkkosivuissa on tietenkin se hyvä, asianmukainen, ajankohtainen ja luotettava psykoedukaatiotieto, joka yleisesti siis se mielenterveystieto helpottaa meitä ihmisiä, ja jos on jotakin häiriöitä, probleemia, niin voi käydä lukemassa. Ja näitä sivustoja on tietysti lukuisia Suomessa, niin kuin pitääkin olla. Ei voi edes olettaa, että olisi joku yksi valtion määräämä paikka, mistä kaikki kävisi katsomassa. Ja se tietysti on se ensimmäinen taso, että on hyvää mielenterveystietoa. No sitten tässä on tosiaan nämä kaksi osiota erityisesti. Katsotaan, miten ne tänne aukeaa. Pikkuhiljaa. Tämä on tämä nuorten mielenterveystalon puoli, ja tämä kokonaisuutena on siis fokusoitunut noin 13-17-vuotiaiden nuorten asioihin sisällöiltään, omahoito-ohjelmiltaan, palveluohjauksiltaan ja niin edespäin. Ihan vapaasti voi surffata, ei tarvitse kirjautua. Sitten meillä on tämä aikuisten mielenterveystalon puoli. Tämä on ideologisesti taas 18+, eli täysikäisille, mutta kuka tahansa voi käyttää, eikä tarvitse kirjautua. Tämä niin kuin yleistietona. Ja nimenomaan mä näytin nyt tämän nuorten ja aikuisten mielenterveystalon sen takia, vaan että nämä on nimenomaan niitä, joita teidän asiakaskunta, nuoret ja itse asiassa nuoret aikuiset voi hyödyntää. Lasten mielenterveystalo menee jo sitten selkeästi siitä ikäryhmästä alaspäin. No sitten niihin konkreettisiin keinoihin, mitä te voitte työssä käyttää, ja tiedän jo monia oppilashuoltotyöryhmän jäseniä, terkkareita, sosiaalityöntekijöitä, psykologeja, lääkäreitä, jotka hyödyntää mielenterveystaloa työssään eri tavoin, ja näytän tosiaan muutaman semmoisen tärkeimmän sieltä. Otetaan ensin tämä nuorten mielenterveystalon oirenavigaattori,
se on mikä mua vaivaa ja mistä saan apua, sen nimi. Ja tämä oiden navigaatio on se meidän koko mielenterveystä on lähtöideologia, että pystyy tsekkaamaan oireita, määrittelemään vakavuusastetta ja nähdä vaikkapa oman kotikuntansa tai naapurikunnan tai vaikka mökkikunnan mielenterveys- ja päihdepalvelut. Eli nuorten mielenterveystolla, mikä mua vaivaa ja mistä saan apua. Ja täällä on sitten muutaman 10 oireen lista, kuten ahdistunut olo, itsetuhoisuus, koulunkäyntiongelmat, päihdeongelmat, syömisongelmat. Tämmöisiä hyvin tyypillisiä, mitä nuorta naista tai miestä, poikaa, tyttöä saattaa koskettaa. Ja sitten kun te valkkaatte minkä tahansa oireen, vaikkapa otetaan tuolta nyt sitten se masennus ja alakuloisuus, niin sen jälkeen se antaa lyhyen kuvauksen siitä, mitä se nuoren masennus on, miten se vaikuttaa toimintakykyyn, ja tuosta klikkaamalla näytä lisää, niin sitten se näyttää vielä runsaasti lisää tietoa ja linkkiä masennuskyselyihin ja erilaisia luotettavia artikkeleja ja niin edespäin. Riippuu vähän oireesta tai ongelmasta, mitä katsotte. Ja tämä on nyt nimenomaan se psykoedukaatio-osuus käytännössä katsoen niin kuin tässä oiden navigaattorissa. Sitten kun te painatte jatka, ja pääsette eteenpäin, pääsette 6-portaiseen porrastukseen. Ja tämän idea on sitten taas se, että voitte yhdessä nuoren kanssa, nuori itse tai nuoren vanhempi, voi arvioida, että kuinka vakavia vaikkapa ne masennus- ja alakuloisuusoireet nyt on. Ja portaita klikkaamalla, ykkösporras on ei-toistuvia oireita, sitten on toistuvia oireita, lievä häiriö, keskivaikea, vakava ja päivystystilanne. Ja aina kun te klikkaatte porrasta, niin se portaan sisältö siihen masennukseen liittyen, vaikkapa tässä tapauksessa, menee vakavammaksi se oireilu. Ja voitte noin suurin piirtein arvioida, että minkä tasosta se nuoren niin kuin, tilanne on. Yksi koulukuraattori kertoi just esimerkin, että hän oli hyvin itsetuhoinen nuori koulussa, joka ei suostunut ottaa mitään apua vastaan. Nuori tuli vastaanotolle, he otti tabletin nuoren kanssa esille, katso tämän oirenavigaation, oireen itsetuhoisuus, ja se nuori niin kuin ymmärsi tämän porrastuksen ja sen kautta, miten se suosittelee, että okei, että tämähän on vakava tilanne, ja he lähti sitten päivystykseen. Että tämä myöskin visualisoi hyvällä tavalla myöskin sitä niin kuin oireen vakavuutta parhaimmillaan. No tästä nyt vaikka arvioitte, että se on lievän häiriön tasosta, porras 3, okei, näyttää siltä, painakaa eteenpäin, sen jälkeen pääsette kuntavalintaan ja siinä on kerätty projekteittain kaikki Suomen kunnat, myöskin tämän nuorten mielenterveystaloon. Jos te olette mobiililaitteella tai tässä on paikkatunnistin päällä, niin se automaattisesti tunnistaa, että te olette Helsingissä ja näyttää Helsingin palvelupaikat. Nyt me voin valita sitten täältä vaikka, otetaan nyt vaikka Akaa, mikä on siellä ensimmäisenä. Ja siinä on kerätty kaikki Akaan palvelut. Järjestöt, poikien palvelut, tyttöjen palvelut, koulukuraattorit, terkkarit, psykologit, erikoissairaanhoidot. Ja nimenomaan tämä listahan muuttuu aina sen mukaan, että mitä vakavampi oire ja porrastus on, sen vähemmän se näyttää palveluita, ja mitä lievempi porrastus, niin sen enemmän se näyttää palveluita. Ja se, miksi se näyttää sitten paljonkin palveluita, niin se avaa myös sen alueellisen palvelukartan. Että tiedetään, että lievässä häiriössä, niin Akaassa mennään tämmöiseen paikkaan, ja keskivaikeassa tämmöiseen paikkaan, ja päivystyksessä tämmöiseen paikkaan. Ja tämä myös pyrkii ohjaamaan niin, että jos sulla on se lievä oire tai ongelma, niin sun on ihan turha lähteä soittamaan minkä päivystyksiä kuormittamaan sitä. Ja sitten jos te nyt otatte täältä minkä tahansa näitä, vaikka seurakunnan palvelut, niin sitten se näyttää vielä tarkemmin, mitä sen alla on ja niin edespäin. Ja täällä on myös terveydenhoitajat, kouluterveydenhuolto, Akaa ja sitten siellä on yhteystiedot ja niin edespäin. Ja sitten jos on semmoinen palvelu, missä on nimetty selkeästi yksi palvelupiste, vaikka tyttöjen kriisipiste, niin se näyttää myös karttapalvelun ja reittioppaan siinä tapauksessa. Mutta tämä on tämmöinen niinku alustava oirearvio ja palveluohjaustyökalu. Ja tämä on siitä hyvä, että jos teilläkin on nuoria, jotka tulee eri paikkakunnilta, HUS-alueella paljon ihmiset liikkuu ja muualla, niin te voitte hyvin katsoa just sen kotipaikkakunnan vaikka palveluita, että jos haluat vaikka mennä Keravalla keskustelemaan, niin mitä sieltä löytyy. Joo, mutta tämä on erittäin, erittäin hyvä. Ja se, mikä tuossa on käsittämätöntä, niin toi on myöskin maailmanlaajuisesti ainutlaatuinen oirenavigaattori, myöskin tuo nuorten puolella, että sen tyyppistä vastaavaa ei ole kyllä niin kuin missään olemassa, mikä on mun mielestä aina yhtä hämmästyttävä. Tiettyjä vähän samanlaisia on olemassa kyllä, mutta ei ihan samaa.
on yskittänyt tässä tunnin. Mä olin tässä yhdessä Helsingissä sairaalassa pitämässä esitystä äsken. Niin valtava kosteusongelma siellä, niin heti niin huomaa, että on ihan sillä lailla tukossa. Okei. No sitten aikuisten puolen oirenavigaattori. Ihan lyhyesti. Tämä on jo sitten pidemmälle viety kaiken kaikkiaan. Tämä on jo kolmas versio oirenavigaattorista ja nyt tähän tullaan sitten tulevaisuudessa liittämään, enkä nyt puhu mistään niin kuin kuukaudesta tai kahdesta, vaan tulevaisuudessa tähän tullaan liittämään myös tavalla tai toisella IBM:n Watson keinoälyä, joka on maailman kehittyneen keinoäly. HUS on tehnyt heidän kanssa sopimuksen, niin jatkossa kaikkien oirenavigaattori, mitä me HUSissa tehdään, niin sitä tullaan rakentamaan sitä keinoälyä osaksi näihin oirenavigaatioihin. Se vain sivujuonteena. Mutta tässä oikeastaan ihan lyhyesti, täällä valitaan ensin oire, ja taas jälleen kerran saa paljon laadukasta lisätietoa. Paina eteenpäin, sen jälkeen 0-10 lisäoiretta. Tämä on hyvin tyypillinen tilanne, kun henkilö tulee vastaanotolle, että asiakas tai potilas kertoo, että masentaa, sitten kun juttelee lisää, niin okei, juo vähän liikaa kaljaa ja nukun huonosti. Niin tämä tavallaan laittaa sitä ihmistä jo pohtimaan sitä tilannetta, ja myöskin tämä taustamatikka, mikä teillä on rakennettu, niin ohjaa sitten niissä tuloksissa, että mitä sä oot tuolla valinnut. Ja tämä on sillä tavalla, että vaikka sä valitset mitä tahansa lieviä oireita, mutta jos sä valitset yhdenkin vakavan oireen, kuten itsetuhoisuus on ajatellut tappaa itteni tai näin näkyjä, niin saman tien se ohjaa just ottamaan heti apua. Ja tavallaan se myöskin niin kuin laskee koko ajan niitä sun valintoja. Mä otan täältä nyt vaikka pari lisäoiretta. Klikkaan ja menen eteenpäin. Sen jälkeen taas samantyyppinen porrasvalinta. Ja tämä tekee sen, että niiden sun valintojen perusteella niin se saattaa jo blokata osan portaista suoraan pois. Ja sitten se myöskin kertoo, että valitsemasi oireet vaikuttavasti liittyvän ahdistuneisuusoireryhmään. Tai sitten se voi kertoa, että päihdeoireryhmään tai ei mihinkään oireryhmään. Tai niin, että sun täytyy ottaa apua heti. Ja tämä elää tavallaan tämä oirenavigaattoriiden valintojen mukaan. Ja ihan samalla tavalla porrasvalinta ja eteenpäin. Ja sitten taas kuntavalinta ja niin edespäin. Sitten voit katsoa niitä palveluita. Erittäin käytetty palvelu meillä. Ja tämäkin ihan ainutlaatuinen kaiken kaikkiaan. No sitten oikeastaan, noita mä en itse asiassa sen tarkemmin mene, mutta meillä on noin paikkaa pauluhaut nuorille aikuisille, löytyy molemmilta sivuilta, ja sieltä voi selkeästi hakea vaikkapa kunnan tai oireen tai palvelutyypin mukaan, esimerkiksi masennus, Kerava ja seurakunnan palvelut, jos nyt olisi esimerkkejä, niin sitten se näyttää, että onko jotakin semmoisia vaikka seurakunnan chattia, jossa voi vaikka lievässä masennuksessa ottaa yhteyttä ja nyt masentaa. Sä et pysty katsomaan kaikki nämä, mitä tänne on kerätty. Sekä aikuisilla että nuorilla, kuten myös siellä lasten palvelussa. No sitten meillä on nämä oirekyselyt. Mä näytän tämän aikuisten puolen oirekyselyn. Tämähän on se hyvin tyypillinen, mitä käytetään. Meillä on myöskin RPDI tulossa tänne myöskin se vähän tiiviimpi kysely. Ja se, mikä näissä meidän kyselyissä on tärkeää, mikä on muissakin näissä sähköisissä palveluissa, niin kun sä täytät tätä kyselyä, niin tämä antaa myös selkeästi, että mistä tasosta on ja minne sun täytyy ottaa sen jälkeen yhteyttä. Että joku perinteinen nettikysely tai paperin lomake, että sä jäät yksin sen tiedon kanssa, vaikea masennus ja mitä nyt sitten. Tämä selkeästi, kun tämän kun täyttää ja klikkaa läpi, niin se näyttää tason ja ohjaa myöskin meidän oirenavigaattoriin, että ota yhteyttä. Ja sitten esimerkkinä, jos täältä vaikkapa 9 kysymyksestä, joka on se vakavin kysymys täällä tietyllä tavalla, että tapan itse, niin heti kun tulee tilaisuus, niin täällä on myös erilaisia herätteitä rakennettu näihin. Niin tämä kertoo heti, että tulee kertoa asia toiselle henkilölle, hakeutua ammattiavun piiriin välittömästi, voit soittaa hätänumeroa tai valtakunnallisen kriisipuhelimeen. Niin tämä tulee tämmöisiä myöskin, jotka ohjaa jo siinä, kun sä teet sen valinnan. Ja meillä on näitä siis lukuisia näitä siellä aikuisten mielenterveystalon puolella näitä sähköisiä mittareita. Ja sitten siellä ammattilaisten osioissa, minne täytyy kirjautua, niin siellä on sitten omansa. Sitten vielä fokusoidusti. Meillä on 10 omahoito-ohjelmia mielenterveystalossa, mutta meillä on nimenomaan masennuksen omahoito-ohjelma. Ja tämä perustuu kognitiivisen psykoterapian viitekehykseen.
Ja nämä kaikki omahoitoimat on rakentunut niin, että ensin on se tieto kautta psykoedukaatio-osio, olenko masentunut, tietoa masennuksesta. Kakkososio on aina näissä kaikissa se, että kohti muutosta, kuinka saa välineitä sen masennuksen taltuttamiseen. Ja viimeinen osa on aina sitten suunta eteenpäin, eli kun se tilanne on lähtenyt korjaantumaan, niin kuinka sen muutoksen pystyy ylläpitämään. Esimerkkinä vaikka, jos joku on lopettanut tupakan polton, se on jo pirun vaikeaa, mutta melkein vaikeatahan on se, että kuinka ylläpitää se savuttomuus. Ja tämä perustuu samaan ideologiaan. Ja niin tämä kuin meidän muutkin omahoitoimat on täysin vapaasti käytettävissä. Niitä voi käyttää selata ihan niin kuin haluaa. Ne menee kyllä strukturoidusti eteenpäin osio kerrallaan. Ja näiden laajuus on semmoinen, riippuen omahoito-ohjelmasta 20-40 sivua plus videot, harjoitteet ja sen tyyppiset. Ja sitten jos täältä vaikka katsoo, niin täällä on sitten erilaista tieto-osiota, hoitoa, masennus ja alkoholi. Ja sitten tänne on tosiaan liitetty erilaisia kuvia ja tehtäviä ja kaiken näköisiä tämmöisiä niin kuin lisääviä tekijöitä ja videoita. Ja täällä on myöskin kokemusasiantuntija Tiina Rintamäen muutamia videoita, missä hän kertoo omasta masennuksesta ja kuinka hän on päässyt eroon siitä. Ja tiedoksi, että tästä on nyt sitten rakenteilla ihan erikseen nuorten masennuksen omahoito-ohjelma, ja se valmistuu keväällä. Pohjautuu tuon aikuisten, mutta tehdään siitä päivitetty nuorisoversio. Pikkusen eri sisällöillä ja harrastuksilla ja erilaisilla muilla, jotka on niin kuin enemmän nuorelle fokusoitua. Masennuksen nettiterapia lähetteellä mistä päin Suomea tahansa. Kuten Henna kertoi, pääosin 18+, mutta psykiatrin tai nuorisopsykiatrin lähetteellä voi tehdä myöskin sitten 16-vuotiaalle lähetteen nettiterapiaa. Lieviä tai keskivaikeita masennusoireita, ei akuuttia itsetuhoisuutta, ei mitään vakavaa moniongelmaisuutta siihen rinnalle, ei alkoholismidiagnoosia, niin silloin lähetteen voi saada. Ja siinä on tukena koulutettu nettiterapeutti. Meillä on jo 40 koulutettua nettiterapeuttia HUS-psykiatriassa, jotka osana omaa työtä toimii nettiterapeutteina. Ja homma menee sillä tavalla, että kun potilaan lähete on hyväksytty, hän saa sähköpostin, tervetuloa verkkoterapiaohjelmaan. Hän kirjautuu pankkitunnuksilla ja omaan tahtiin suorittaa omaa verkkoterapiaohjelmaa maksimissaan puolen vuoden ajan. Masennuksen nettiterapiassa on 7 istuntoa. Jokaisessa istunnossa on pohdintaa, harjoitteita, päiväkirjaa, tehtäviä. Ja sitten kun sä oot käynyt sen yhden istunnon vaikka viikon aikana läpi metrossa, kotona, mökillä, missä ikinä ootkaan, tehnyt ne jutut, sen jälkeen on muutaman päivän tauko ja pääset seuraavaan osioon. Ja jos sä haluat, niin sä voit milloin tahansa kirjoittaa nettiterapeutille se ohjelman kautta viestejä ja terapeutti vastaa 5 arkipäivän sisällä. Tälleen se homma toimii. Kokemukset meiltä maailmalta varsin hyviä. Tutkimukset osoittaa, että monesti nettiterapia, niin on tänne lievään päähän, niin on yhtä hyvää tai jopa parempaa kuin face-to-face-hoito. Ja meillä on tosiaan Helsingin yliopiston kanssa oma vaikuttavuustutkimus liittyen tähän nettiterapioihin ja masennukseen, ja se valmistuu nyt sitten 2018 suurin piirtein. Äärimmäisen hyvä, koululääkärit voi myös lähettää, ja semmoinen hyvin matalan kynnyksen, ja tämä on tärkeä tieto teille, että mistä tahansa Suomesta, niin voi lähettää. Lähetteitä on tänä vuonna, tuommoinen nyt loppuvuosi vielä, niin ehkä noin 2200 lähetettä tänä vuonna. Kotikunta maksaa tämän nettiterapian. Se maksaa tällä hetkellä noin 640 per hoito-ohjelma kokonaisuudessaan, ja hinta tulee todennäköisesti vaan siitä putoamaan edelleenkin. Suosittelen lämpimästi levittämään nettiterapian ilosanomaa. Sitten lopuksi ammattilaisten osio. Terveydenhuollon ammattihenkilöt voi saada ammattilaisten osion tunnukset tilaamalla ne mielenterveystalon ammattilaisten osiosta. Ja sieltä löytyy sitten mittaripankki. Siellä on 100 mittaria, mitä terveydenhuollossa psykiatrian kentällä on käytössä. Te voitte hakea niitä mittareita ikäryhmittäin, oireittain. Ja siellä on myöskin lukuisia kieliversioita, mutta siellä on noin siis 100 mittaria jo. Erittäin käytetty työkalu ympäri Suomen. Sitten siellä on psykoterapiaportaali-osio, todella kattava paketti psykoterapiasta, hakeutumisesta, hoitomuodoista. Ja teille tärkeä tieto, Henna
puhui noista määrämittaisuuksista, niin siellä on muun muassa masennuksen hoitoa usean eri terapiaohjelman mukaiset hoitomanuaalit, kuten vaikkapa hoitaa masennusta 7 vastaanottokäynnin turvin. Käykää tsekkaamassa, pyytäkää tunnukset. Ja siitä tulee tapahtumaan niin parin kuukauden sisällä, että niistä tunnuksista luovutaan ja jatkossa sinne pääsee ainoastaan terveydenhuollon varmennekortin kautta, niin kuin kaikkiin muihinkin julkisiin palveluihin jatkossa. Ja lopuksi, jos haluatte mitä tahansa yleistietoa, mä vastaan tosta ja se on Marko Muukka. Jos haluatte ammattilaisten osiosta erityisesti kysyä, laittaa mittariehdotuksia tai menetelmäehdotuksia tai mitä vaan teille tulee mieleen, kun te käytte siellä, niin Minna Helkavaara, HUSia ollaan siis kaikki. Ja nettiterapioista meillä erityisesti vastaa Eero-Matti Koivisto, jos tulee mitä tahansa kysyttävää ja niin edespäin. Nettiterapiastakin löytyy loistavat läheteohjeet ja tiedot mielenterveystalosta. Käyttäkää ihmeessä. Monet tulokset osoittaa, että jo pelkästään tiedon saanti ja jonkin struktuurin tuominen siinä hoidon ympärille niin huomattavasti parantaa hoitotuloksia. Kiitos. Miksi mä en ole seisomaan? Meillä on itse asiassa, kiitos Marko, meillä on aika hyvinkin aikaa tässä ajatusten vaihtoon, joten kysykää, kommentoikaa, saa kysyä sekä Hennalta että Markolta. Olkaa hyvät. Hei vaan, mä oon koululääkäri Raisiosta, mä oon vaan kysynyt Marko Muukalta, että se tämä nettiterapia, niin oliko se nyt yli 18-vuotiaille? Joo, ne on rakennettu siis 18-vuotiaille, mutta nuorisopsykiatrin tai psykiatrin arvion mukaan myös 16-vuotiaan voi lähettää. Joo, ja mihin mä sen fyysisesti sen lähetteen laitan, ja sitten vielä seuraava kysymys, että vaatiiko se, että kunnalla pitäisi olla joku sopimus teidän kanssa, että sitten jos me potilaan kanssa tämmöisen ratkaisun päädyttäisiin, sitten ei myöhemmin tule mulle jo, tai tule ihmettelyä, että mistä tämmöiset kulut nyt tulee. Joo. No toiseen on helppo vastata, toiseen osittain helppo. Jos sä menet siihen nettiterapiat, osio mielenterveystalossa on erinomaiset läheteohjeet. Miten tehdään, poissulkukriteerit, osoitteet, kaikki löytyy sieltä. Erittäin hyvät ohjeet. Tämä toinen on pikkusen visasempi. Me tiedetään, että valinnanvapaus ja muut systeemit ja näin edespäin on ihan niin kuin arkipäivää, ja potilaan sinänsä on oikeus saada nettiterapiaa mistä päin tahansa, mutta fakta on se, että monissa kunnissa sitä hieman vähän keskustellaan ja pelätään, tuottaako tämä valtavasti kustannuksia ja muuta, mutta perusperiaatteena lähetteen voi tehdä, ja se kuntalaskutuksena toimii niin kuin mikä muukin tavallaan konsultaatio. No perusperiaatteena, jos joku kuntapäättäjä tai muu haluaa lähteä sitä blokkaamaan, niin se on eri asia, mutta perusperiaatteena kuka tahansa voi saada. Ja sen verran haluan vielä sanoa tähän, niin kuin aina sanon, että valtaosa lähetteistä tähän mennessä on tullut pääkaupunkiseudulta, myös noin 160 muusta Suomen kunnasta, ja voi niin kuin rauhoitella kaikki kuntapäättäjiä, että mistään isostakaan kunnasta, Helsinkiä, Espoota, Vantaata lukuun ottamatta, niin ei ole tullut muutamia nettiterapialähetteitä enempää. Että vaikka lähettäisiin sen 20 vuodessa tai 10 vuodessa, niin se on yksi pilkkuvirhe sen kunnan budjetissa. Joo, ikärajoista sillä tavalla, että sosiaalisten tilanteiden pelkoonhan on se nuorten terapia. Onko se valmistunut vielä? Ensi vuonna valmistuu, eli rupeaa tulemaan myös siis ihan nuorille suunnattuja nettiterapioita. Tämä on tärkeä asia siitä syystä, että aikuisten ja nuorten hoidot poikkeavat jonkin verran toisistaan, ja täytyy niin kuin kehityssensitiiviksi luonnollisesti rakentaa. Sen takia tässä on niin kuin tämä perusperiaate, että näihin aikuisten nettiterapioihin vaan psykiatrin tai nuorisopsykiatrin arvion jälkeen alle 18-vuotiaat, mutta siihen ei siis periaatteessa ole mitään estettä, jos sen nuoren kehitystaso on sellainen, että se arvioidaan, että soveltuu tämä aikuisten terapiamuoto. Tämä on mennyt aikuisten niin kuin hoitokuviot edellä, tämä mielenterveystalo ja nämä nuorten,
nuorten kokonaisuudet, niin kuin Marko tuossa sanoi, niin tulee vähän perässä. Tämä sosiaalisen ahdistuneisuushäiriön hoito-ohjelma ensi vuonna ja masennuksen hoito-ohjelma varmaankin aika pian myös. Sen verran haluan kommentoida vielä, että nyt meillä on jonkin verran näitä erittäin nuoria potilaita ja nyt selkeästi on havaittu jo, että kyllä he tarvitsevat erityistukea tämän nettiterapian suorittamisessa. Että sillä tämä vaatii kyllä pohdintaa, että mitä vanhempi nuori, niin ilman muuta ne tulokset ja tavallaan se motivaation aste on kyllä keskimäärin paljon parempi. Että kyllä se pitää olla se oikeastikin se motivaatio jo aikuisellakin nettiterapia, niin tosi korkealla. Ne, kognitiiviset kyvyt, eikä saada niin vahvaa oireilua. Et se on hyvä, että sen erityisarvion sitten tekee oikein asiaan perehtynyt henkilö. Vielä jatkan. Se, mitä me kansainvälisistä tutkimuksista tiedetään, niin kyllä nettiterapioita on tutkittu myös nuorilla, ja kyllä ne yllättävän tehokkailta näyttää, kun niitä verrataan kasvokkain tapahtuviin terapioihin, niin aikuisilla kuin nuorilla. Me tänä aamuna kuultiin opiskelijoiden mielipiteitä ja se oli se viesti se, että älä sano, että mene sinne tai tänne tai tonne ja sitten jätä yksin. Niin se on sama näiden digimenetelmien kanssa, että jos se valitaan sinne hoitomenetelmään joku digimenetelmä, niin sitten tehdään sitä yhdessä sen opiskelijan kanssa ja seurataan ja tuetaan niin kuin esimerkiksi sitä nettiterapian toteutumista, että ei niin, että tehdään lähete ja sitten joskus niin kuin puolen vuoden päästä kysellään, että kävikö sen, vaan että sitä aktiivisesti seurataan, että se valittu hoito toteutuu. Muita kysymyksiä, kommentteja? Joo, ole hyvä. Olen terveydenhoitaja Raija Kotilainen Metropoli-ammattikorkeakoulusta. Eräs opiskelija toivoi sitä, että kun hän oli tehnyt niitä tehtäviä, että tulisi aikaisemmin, että voisiko siinä miettiä, että tulisi semmoista interaktiivista, että ei tarvitsisi itse ottaa yhteyttä, että näkeekö ammattilainen sieltä toisesta päästä, kun hän on tehnyt niitä tehtäviä. Ja sitten mä olisin kysynyt toisen, että mitä se jos keskeyttää, koska meillä niitäkin on ollut. Meneekö edelleen kunnalta koko summa 640, jotain muitakin? Joo. Ensinnäkin tuohon, että tähän on käytännössä katsoen nettiterapia, että on verkko-oppimisympäristö, jonne kaikki tallentuu, mitä se potilas tekee. Oma nettiterapeutti seuraa sen terapian edistymistä ja näkee kaikki, mitä hän kirjoittaa, tallentaa, minkälaisia pistemääriä hän saa eri kyselyistä. Ja meillä on siis semmoinen palvelulupaus, joka ainakin meidän tilastojen mukaan toteutuu 99,99%, että 5 vuorokauden sisällä nettiterapeutti vastaa kaikkiin kyselyihin ja muihin. Ja tavallaan en osaa sanoa yhtään tuohon tarkemmin, mitä te on tarkoittanut tuo tilanne, mutta me ollaan tosi hyvin briefattu meidän nettiterapeutteja. Me ollaan nyt käyty iso Lean-projekti liittyen tähän nettiterapiaan, että saadaan se ketju mahdollisimmin toimimaan. Ja toinen kysymys oli tämä hintapolitiikka. Joo, meillä on selkeästi sillä tavalla, että jos tietyn kohan jälkeen keskeyttää nettiterapian, niin menee vain puolet maksusta. Ja sen verran haluan muuten vielä sanoa, että nyt on myöskin tuloksia siitä, että osa on kokenut hyötymään sen nettiterapiasta, vaikka on keskeyttänyt 3 istunnon jälkeen. En ole kokenut senkin riittävästi, että se pelkkä keskeyttäminen ei tule olemaan aina niin kuin se negatiivinen tulos. Vielä. Olisin, saa valita kumpi haluatte vastata, Marko vai Henna, mutta olisin vielä tätä niin kuin nettiterapia-indikaatiota kysynyt pikkusen tarkemmin. Miten vaikea depressio voi olla, että vielä voi hyötyä nettiterapiasta, kun se jotenkin niin kuin tuntuisi, että se on vähän tämmöinen veteen piirretty viiva. No jos mä aloitan, katsotaan, mitä sanoit. Siis toimintakykyä täytyy olla sen verran, että saa kirjauduttua sinne
ohjelmaan ja pystyy käymään tekemässä niitä tehtäviä. Tämä lienee se, ja kaiketi ne varsinaiset vasta-aiheet on oikeasti akuutti itsetuhoisuus, psykoottisuus ja tietysti aktiivipäihdehäiriö. On itse asiassa jopa tilanteita, että aika huonokuntoinen potilas, joka ei niin kuin, tavallaan kykene sitoutumaan tiiviiseen hoitoon jossain paikassa, niin ollaan saatu suostuteltua, että tee nyt edes tämä nettiterapia, ja se on ollut ensimmäinen askel siinä hoitopolussa. Ei ollenkaan se ryhmä, mille on se hoito tarkoitettu, mutta ollaan jopa hyödynnetty. Eli varmaan käsitys on, että aika huonovointisiakin, mutta jos sinne ei siis kirjaudu sinne nettiin, niin sit tietysti ei tapahdu mitään, että se on nyt se minimi. Ennen kuin Marko vastaa, niin mä kysyn saman tien sulta lisäkysymyksen. Tämä turvallisuuskysymys on tietysti sellainen, joka niin kuin on tärkeä ja varmaan askarruttaa monia. Ainakin minua se askarruttaisi, jos mä lähettäisin melko vaikeasta masennuksesta kärsivän potilaan nettiterapiaa. No jo ensinnäkin tuohon masennuksen tasoon, niin me ollaan tätä itse asiassa pohdittu tuossa sisäisesti. Ja koko ajan me ollaan niin kuin enemmän markkinoitu tietenkin, että se on lieviä ja keskivaikeisia. Ja me ollaan niin kuin sitten sieltä on ruvennut tulemaan myöskin vaikeampia tapauksia, ja me ollaan oltu vähän se, että pitäisikö näitä ruveta blokkaamaan. Sitten on todettu, että myös monet näistä, jotka oireilee vaikeammin, on kuitenkin hyötynyt ja itse kokenut hyötyvänsä, niin ei ole tavallaan laitettu sitä piikkiä niin kuin poikki sit siinä. Mutta mulle en pysty sanomaan nyt mitään masennuspisteet tällä hetkellä, että mistä voitaisiin katsoa suurin piirtein se raja, että missä se menee, ketkä ei enää hyödy tai niin edespäin. Mutta myöskin moni hyötyy, jotka oireilee vaikeammin. No sitten on tuo turvallisuusasia. Siinä on varmaan kaksi pointtia. Toinen on tietoturva. Jos ajatellaan sitä puolta, sinne kirjaudutaan pankkitunnuksilla vahvan tunnistautumisen tai mobiilivarmenteen kautta, ja se toimii HUSin tietoturvallisessa ympäristössä. Ja meillä on tietysti oma potilasrekisteri ihan omissa systeemeissä ja muussa. Eli se on niin kuin tavallaan hyvinkin toimii. Ja toinen tuo turvallisuus on justiin toi, että jos siellä on vakavastikin oireileva tai joku, jonka tilanne heittelehtii, niin siellä on onneksi nettiterapeutti, joka kyllä muistuttelee, ja sieltä lähtee myös automaattiviesti, jos potilas ei kirjaudu ohjelmaa ollenkaan tietyn ajan sisällä uudestaan tai aloita ollenkaan, niin sieltä lähtee automaattisesti potilaalle viesti. Ja yksi hyvä on myös se, että näistä, jos potilas näihin masennuskyselyyn vastaa, tai vastaisin siihen tiettyyn kysymykseen, että on itse tuollaisia ajatuksia, nyt on ajatellut tappaa itsensä. Siitä lähtee automaatti herätä terapeutille, ja terapeutti voi soittaa potilaalle tai vaikkapa lähettävälle taholle. Että siellä on myöskin tämmöisiä rakennettu siihen tueksi kaiken kaikkiaan. No, mä oon Marita Lehikoinen Kauhajalta, opiskeluterveydenhoitaja. Ja sitten mä ihan kysyn sitä, että tietysti lähetteitä pienellä paikkakunnalla, kun on, niin erikoissairaanhoito on se, joka vie paljon rahaa. Ja onko tämä yksi semmoinen tavallaan osaksi vaihtoehto, että kaikkea ei tarvitsisi lähettää erikoissairaanhoitoa, että tämä olisi edullisempaa ratkaisua? Joo, mehän niin kuin mielenterveystalossa ajatellaan ja toivotaan ja uskotaan ja levitetään nimenomaan tätä porrasteisuuden ilosanomaa ja nimenomaan niin, että ensin on jotain kevyttä, sitten on oma hoito-ohjelma, sitten on nettiterapiat ja sitten on joku vähän niin kuin raskaampi hoito. Että tavallaan kyllä nimenomaan siihen niin kuin pyritään, ja nyt esimerkiksi masennuksen nettiterapiahan on jo käypähoitosuosituksessa myöskin. Ja totta kai me enemmän pyritään siihen, että se vielä enemmän ehkä valtaisi alaa ja sitä suosittaisi enemmän automaattisesti, niin varsinkin niissä lievissä häiriöissä. Mä ajattelisin, jos mä saan lyhyesti jatkaa, mä ajattelisin, että ikään kuin nettiterapia ei ole vaihtoehto sellaisen vaikean potilaan hoitoon, joka kärsii niin vaikeasta häiriöstä, että hänet täytyy lähettää erikoissairaanhoitoon. Ja sillä tavalla tämä ei säästä kustannuksia, mutta sillä tavalla kyllä säästää, että nettiterapia on ikään kuin sen, vaikkapa nyt depression alkuvaiheessa, kun se ei vielä ole niin vaikea, tavoitettavissa helposti ja silloin potilas voi saada avun aikaisemmin, eikä sitten se tilanne vaikeudu niin, että pitäisi lähettää erikoissairaanhoitoon.
Mutta sulla oli jatkokysymys, ole hyvä. Niin mä jotenkin sitä vielä osaksi se, että jos siinä nyt opiskeluterveydenhuollossa tavallaan on niin kuin ohjaaja saa sitten saa lähetteen nettiterapiaan tai yleensä tätä käyttäen, onko siinä niin kuin tavallaan pysyy paremmin siinä perustasolla siinä hoidossa mukana, kun monta kertaa kun opiskelija menee erikoissairaanhoitoon, niin se pakkaa hukkua sinne ja ei niitä konsultaatioita ja verkostopalaveria ole kovin usein. Joo, no toi on tietystikin, että eihän toi niinku sitä ongelmaa tietyllä tavalla poista tai jota niinku niinkään paljon kantaa siihen, että on niinku psykoterapiassakin, että se hoitovastuu on sinänsä sen lähettävällä taholla ja tavallaan se aktiivinen hoito tapahtuu siinä ohjelmassa ja sitten sen kommunikoinnin kautta siinä nettiterapeuttiin. Että tavallaan, mä tiedän, että ryhmä, joka pohtii nyt erityisesti nuorten nettiterapiaa, niin tämä on yksi asia, jota on pakko niinku miettiä, että miten sitä muuta tukea kenties tarvii rakentaa siinä ympärille ja kuuluuko siinä jotakin yhteenottoa vaikka lähettävään tahoa, joka on niinku nuorten kanssa tietenkin, ja varsinkin se nuorten nettiterapia lasten, niin se on suunnattu 10-15-vuotiaille, niin sehän on jo niin nuorta porukkaa, että se väkisinkin vaatii sitä verkostoa. Mutta ihan tarkkaan en pysty sanomaan sulle vielä, että miten ja millä tavalla. Ja vielä yksi kysymys, ole hyvä. Joo, olen lääkäri Tyttilkka opiskeluterveydenhuollosta. Itse tätä nimenomaan tässä samassa ikäryhmässä, jos puhutaan 16-17-vuotiaista, ja sitten nettiterapian onnistumista tai jotenkin lääkärin kannalta sitä, niin on tämä nimenomaan, että siinä pystyisi jollain tavalla olla mukana myös sitten terapeuttiin, kun se seuranta ja kaikki ne jatkohoidon suunnittelu, kun ei ole kuitenkaan vielä välttämättä semmoisesta nuoresta, joka olisi jossain Kelan tukemassa psykoterapiassa, että hän on tavallaan valmiimmassa vaiheessa, niin myös tähän vähän vanhempaan nuorten alaikäisten ryhmään toivoo sitä tukea vielä, että se tavallaan toisi sitä käytettävyyttä ehkä lisää vielä sitten, kun tämähän on mahdollista kuulemma jossain keskustelussa jo sitä vähän kysyin, mutta että se olisi jotenkin helpompaa vielä. Kiitos. Tämä on hyvä viesti Mielenterveystalolle ja tämä on nyt juuri yksi niitä asioita, joissa nuorten erityyppiset hoidot poikkeaa siitä, minkälaisia aikuisille rakennetaan ja tarjotaan. Siinä mielessä on tärkeää nämä eri niin kuin kehitysvaiheisiin liittyvät näkökohdat myös huolella pohtia. Kiitos vilkkaasta keskustelusta. Nyt kahvitauko 20 minuuttia. Pyydän, että toimitte ripeästi.